Kiitos, kiitos sinulle, arvoisa runsaslukuinen yleisöni, ja tervetuloa tänne Pasilan studioille. Tänään luentoni aiheena ovat ilmastodiagrammit ja niiden tulkinta. Ilmastodiagrammeissa esitetään eri alueiden sademäärien ja lämpötilojen vuodenaikaisia muutoksia. Diagrammeissa on kaksi y-akselia. Toisella puolella esitetään lämpötilat ja toisen puolen y-akselissa on sademääriä varten millimetriasteikko. X-akselilla on aika siten, että vasemmassa laidassa on tammikuu, helmi, maalis, huhti, touko, keskellä on kesäkuu ja oikeassa reunassa joulukuu. Pohjoisen pallonpuoliskon talvikaudet ovat siis reunoilla ja pohjoisen pallonpuoliskon kesä on tässä X-akselin keskellä. Koska X-akseli diagrammeissa on aina edellä kuvatun kaltainen, toimii lämpötilakäyrä kätevänä työkaluna, kun halutaan selvittää, sijaitseeko jokin diagrammin esittämä paikka pohjoisella vai eteläisellä pallonpuoliskolla. Arkijärjellä tiedämme, että pohjoisen pallonpuoliskon kesällä on lämpötilamaksimi ja talvella on kylmempää. Eteläisellä pallonpuoliskolla sen sijaan ollaan silloin, kun lämpötilakäyrä on kuopan muotoinen. Etelässä nimittäin joulun aikaan lähdetään punavalkoruudullisen pöytäliinan kanssa beachille vähän bailaamaan, ja siellä vastaavasti meidän keskikesällämme on sitten se kylmä vuoden aika, jolloin kaivetaan kynttilät ja filtit esiin ja haetaan lämpöä elämänkumppanin kainalosta. Mikäli lämpötilakäyrässä sen sijaan ei ole mitään selkeätä huippua tai laaksoa, diagrammin esittämä paikka sijaitsee lähellä päivän tasaajaa. Esimerkiksi vaikkapa Amazonin sademetsävyöhykkeessä tai Indonesiassa Borneon saarella. Lämpötilakäyrä voi olla muodoltaan matalampi tai korkeampi. Ja nämä kaksi seikkaa paljastavat sen, kuinka runsaasti lämpötila vaihtelee vuodenaikojen mukaan. Silloin kun ollaan lähellä merta, meri-ilmastossa, vuodenaikaiset lämpötilaerot ovat vähäisiä. Meren läheisyys nimittäin tasaa lämpötilaeroja. Jos lämpötilakäyrä sen sijaan on korkea ja kapea, ollaan todennäköisesti kaukana rannikolta, esimerkiksi Siperiassa tai Pohjois-Amerikan preerioilla. Se, miten sademäärät ja lämpötilat rytmittyvät toisiinsa verrattuina, paljastaa puolestaan, ollaanko länsitulten ilmastossa vai Välimeren ilmastossa. Länsitulten ilmastossa, siis jossakin polaaririntaman lähellä, sademäärät ja lämpötilat rytmittyvät suurin piirtein samalla tavalla. Jokaisen kuukauden sademäärä tolppa pienenee ja kasvaa sitä mukaan kuin pienenevät ja kasvavat lämpötilatkin. Esimerkiksi meillä Suomessa tai vaikkapa Brittein saarilla, Ranskan länsirannikolla, diagrammit ovat tätä tyyppiä. Opiskellessasi sitä, miten kuivuus- ja sadevyöhykkeet käyttäytyvät eri vuodenaikoina, toivon mukaan opit, että Välimeren ilmasto on se vyöhyke, jossa sademäärät kohoavat talvella. Ja sen takia Välimeren ilmasto on sitten nimenomaan kesäaikaan niin suosittu lomakohde, että silloin kun aurinko paistaa, siellä on myös kaikkein vähäsateisinta. Ja näin pohjoisen pallonpuoliskon Välimeren ilmaston ilmastodiagrammista tulee tyypillisesti tämän näköinen. Eteläisellä pallonpuoliskolla Välimeren ilmastoa esiintyy esimerkiksi Australian eteläosissa, vaikkapa Chiilessä ja Kapkaupungissa, eteläisessä Afrikassa. Ja siellähän lämpökäyrässä on siis meidän kesällämme kuoppa, kun heillä on talvi. Ja eteläisen pallonpuoliskon Välimeren ilmastoon muodostuu sademaksimi, aivan niin kuin meilläkin, juuri heidän talvivuoden aikaansa
Sademäärä pylväistä tulee siis lämpötilakäyrän peilikuva. Eräs ilmastodiagrammien suosikkityyppi ovat monsuuni-ilmastot. Monsuuni-ilmastot oireilevat ilmastodiagrammeissa siten, että sademääriä kuvaavat pylväät muodostavat suoranaisia pilvenpiirtäjiä. On hyvin selkeä, kohtuullisen lyhytaikainen sadekausi ja nämä ovat korkeita pylväitä. Yleensä monsuuni-ilmasto sijaitsee tuolla kääntöpiirien tuntumassa ja silloin lämpötilavaihtelut eivät ole mitään kovin voimakkaita. Sadekautena yleensä on hieman lämpimämpää kuin muina aikoina. Esimerkiksi vaikkapa Kaakkois-Aasiassa, Intiassa voisi olla tällainen ilmastodiagrammi. Eteläisellä pallonpuoliskolla idea on samanlainen, mutta siellä muodostuukin nyt sitten kaksi tuollaista pilvenpiirtäjien muodostamaa ydinkeskustaa. Mansakakkoseen leikkimielisesti asioita liittääksemme voidaan sanoa, että siellä on ikään kuin kaksi CBD:tä, jotka kuitenkin ovat tietysti sama asia. Ne ovat vain diagrammissa täällä reunoilla. Ja esimerkiksi vaikkapa pohjoisessa Australiassa vallitsee tämän tyylinen monsuuni-ilmasto ja jälleen ollaan sen verran lähellä päivän tasaajaa, että lämpötilakäyrästä tulee varsin tasainen. Savanni-ilmastossa periaatteessa on sadekausi asianomaisen pallonpuoliskon kesällä ja lämpötilat eivät vaihtele juurikaan vuoden aikojen kuluessa. Silloin kun ollaan savannin päiväntasaajan puoleisella reunalla, päiväntasaajan sadevyöhyke kuitenkin jyrää savannin ylitse kahteen kertaan. Silloin kun se asianomaisen pallonpuoliskon keväällä menee kohti kääntöpiiriä ja toisaalta sitten sieltä kääntöpiiriltä takaisin tullessaan. Niinpä pohjoisella savannilla syntyy kaksi sadehuippua, joista toinen on alkukesästä täällä huhti-toukokuussa. Toinen sadekausi puolestaan on jälleen loppukesästä tuolla syys-lokakuun tietämissä. Eli on ikään kuin kaksi tällaista erillistä sadehuippua. Tässä pohjoisen pallonpuoliskon savanni. Auringon zeniittiasema siis huitelee sieltä ylitse ja mitään suuria muutoksia ei lämpötilakäyrässä tapahdu. Eteläisen pallonpuoliskon sadehuiput osuvat puolestaan sitten alkukesään ja loppukesään siellä ja se tarkoittaa sitä, että marras-joulukuun tietämissä on sadehuippu. Toinen sadehuippu osuu puolestaan tänne maalis-huhtikuun tietämille. Siellä toinen sadehuippu. Ja samaan tyyliin kuin pohjoisenkin pallonpuoliskon savannilla lämpötilakäyrässä ei mitään isoja muutoksia esiinny.